Haastattelussa E06-joukkueen pelaajat Aaretti Partanen ja Eevert Tuomainen. Mitenkäs pojat, kiekkokausi alkaa nyt olla puolessa välissä. Miten kausi on teillä sujunut? Ihan hyvin on mennyt omasta mielestä ainakin ja ei ole tullut kuin pari häviöä. Suurin osa peleistä ollaan voitettu. Ihan hyvin on mennyt ja pari maalia saanut. No, milloin olette aloittanut tämän jääkiekkoharrastuksen? Me olemme pelannut tämän vuoden nyt. Minä aloitin 3-vuotiaana tuolla luistelukoulussa. No Eevert, sä oot harrastanut tätä kiekkoa vasta vähemmän aikaa, niin miten oot päässyt mukaan tähän joukkueeseen? Onko ollut jotain haasteita, miten tämä on mennyt tämä alku? Hyvä, olen päässyt mukaan joukkueeseen ja saanut uusia kavereita. Ihan hauska pelata tänne. No Aaretti on sitten puolestaan tainnut syntyä luistimet jalassa. Oletko ehtinyt harrastaa mitään muuta vai? Tai harrastatko mitään muuta kuin jääkiekkoa? No jalkapalloa harrastan kesällä, mutta en oikein muuta. No mikä tässä jääkiekossa on kaikkein kivaa? No se itse pelaaminen ja maali tekeminen on aina tosi hauskaa. Maali tekeminen ja pelaaminen. No ketäs teillä on joukkueessa valmentajina ja millaisia valmentajia nämä on? Jaro, Samppa, Late ja Turkka ja motivoivia. No minun isä, joka tässä tuolla seisoakin ja Jaro, Samppa ja Late. Iskä on kyllä ylivoimaisesti paras. Ei vaan, kaikki on kyllä ihan hyviä. No miten monta kertaa teillä on viikossa harjoituksia? Onko se määrä sopiva? No voisi olla vähän enemmänkin, mutta meillä on yleensä 4 kertaa tai 3 kertaa viikossa. Ihan sopiva määrä. No, minkälaisia tavoitteita tai haaveita teillä on jääkiekon parissa? Päästä parempiin sarjoihin, joskus olla NHL:ssä. Päästä NHL, SM-liigaa tai vaikka voittaa joku nuorten maailmanmestaruus. No sit mennään tuohon Ketterän edustusjoukkueeseen, niin olette varmaan käynyt aika paljon katsoa nyt tällä kaudellakin niitä pelejä. Niin onko siellä edustusjoukkueessa joku semmoinen suosikkipelaaja ja minkä takia just se pelaaja? No siellä on Lippojoki, Demeters ja Junteikki. Lippojoki on tosi hyvä niin kuin hyökkäävä puolustaja ja Demeters on tosi hyvä avaa peliä. Junteikilla on niin tosi hyvä pelisilmä ja maltti. Maslauskis, koska sillä on niin hyvät kikat. No sit loppuun, niin voitte lähettää terveisiä muille Ketterän junioreille, pojille ja tytöille. Niin mitä haluatte sanoa? No, hyviä pelejä ja tehkää sitä, mitä haluatte tehdä. Jos harrastaa jääkiekkoa, niin kannattaa jatkaa tosi hyvää lajia. Kiitos haastattelusta ja hyviä pelejä teille kevässä. Kiitos. Kiitos.